Namaskar ja tervetuloa kuuntelemaan Ananda Sevan podcastia, jossa lähestymme joogaa, meditaatiota ja henkistä elämää vaihtuvien vieraiden ja heidän tarinoidensa kautta. Tässä jaksossa keskustelen Virpi Raipala-Cormierin kanssa. Virpi on Frantzilan luomutilan emäntä ja yksi Ananda Sevan alkuperäisistä jäsenistä. Hän on kulkenut joogan polulla jo useita vuosikymmeniä seuraten Sri Sri Anandamurtin oppeja. Puhumme Virpin matkasta joogan parissa, Ananda Sevan opetuksista ja perehdymme Sri Sri Anandamurtin tarjoamaan meditaatiometodiin, joka on kaikille avoin ja yksilöllinen. Tervetuloa tänne meidän seuraamme. Ihanaa, Virpi, että sä suostuit tähän mukaan ja löydettiin yhteinen ajankohta vielä tälle. Eli mä oon Ville ja oon täällä Virpi Raipala-Cormier henkiseltä nimeltään Sarvanin kanssa juttelemassa tänään. Ja aihe meillä on henkisyys, jooga ja Ananda Seva erityisesti. Okei. Lähdetäänkö matkaan? Haluaisitko kertoa ihmisille, mikä on Ananda Seva ja Joo. mitä kautta sä löysit tiesi? Joo. Mä sen verran kaukaa haen, että kun mä oon ollut tosiaan teini-ikäinen, semmoinen 15-16-vuotias, niin mä silloin rupesin lukemaan Kahil Gibrania. Varmaan mun siskoni sanoi, että tuossa on kyllä hyvä kirja ja Herma Hesse ja joitain niitä. Ja ne jotenkin niin kuin kosketti mun sydäntä niin paljon, että mä halusin etsiä henkistä tietä. Ei vaan itteeni varten, mutta niin, että musta olisi jotakin hyötyä eteenpäin. Kanssaihmisteni kanssa ja sitten toisaalta maailmassa. Ja Ananda Seva on niin kuin täyttänyt sen paikan. Mä olen valmistunut siis joskus 1997 Ananda Sevan atsarjaksi, eli tarkoittaa niin kuin henkistä meditaatio- ja joogaopettajaa. Ja se on niin suuri lahja. Mä kyllä innostan siis kaikkia niin kuin lähteen kohottaa ja kasvattaa itteensä. Mitä se henkinen polku sitten on? Ananda Seva, sehän tarkoittaa niin kuin autuutta, onnellisuutta ja Seva palvelua. Ja Anandamurti, Sri Sri Anandamurti on ollut niin kuin tämän systeemin perustaja. Tosin siis jo aikaa sitten Anandamargana 1955, jolloin hänellä oli muutamia niin kuin oppilaita, joille hän opetti meditaatioa. Ja sitten siitä, tämä on niin kuin sisaryhdistys, voisi sanoa, Ananda Seva, jossa jollain tavalla ehkä nykyaikaisempaa, voisi sanoa sillä tavalla. Mutta kuitenkin saman henkisen opettajan opetuksiahan tässä yritetään niin kuin viedä eteenpäinkin ja myös niin kuin kokea se lahja itsessään. Että se on niin kuin aika uskomatonta, että on tällainen löytynyt. Et mä luulen, että moni ihminen tällä hetkellä, niin kun fyysisesti on aika lailla hyvin. Ehkä ruokaa riittää, ei kaikilla tietenkään maailmassa. Ei ole välttämättä kaikki perussysteemit kunnossa, mutta jos itsellä on, niin mä koen jotenkin sen niin, että ehkä sitten tulee niin kuin se kaipuu, että mitä mä voisin oikein tehdä. Ja tämmöisissäkin elämäntilanteissa, mitä myllerrystä meidän maailma tällä hetkellä menee läpi. Monella on varmaan pelkoja vähän sen ahdistusta, että mitä hullua tämä koko maailma on. Mutta sitten kun sä löydät niin kuin itse sen tasapainon itsessäsi ja ehkä vähän niin kuin voisit heijastaa sen, mitä sä
niin kuin siinä meditaatiossa ja joogassa olet oppinut, jos sä voisit sitä vähän se heijastaa ympärillesi, niin se olisi se vähin, mitä sä voisit tehdä, että tämä hulluus niin kuin voisi joskus loppuakin. Ja semmoista niin kuin fiilinkiä siitä, että maailmassa on niin paljon hienoja asioita. Ja kun me on saatu tämä ihmiskeho, joka on vähän niin kuin meidän oma temppeli, miten me sitä hoidettaisiin niin, että se voisi hyvin. Se voisi olla onnellinenkin vielä. Musta se onnellisuushan on siis tämmöinen niin kuin asennoituminen. Ja sitä kautta, kun sä voit hyvin, niin sitten sun ympäristössäkin voisi paremmin. Et tietenkin joskus ajattelee, että voiko tämä meidän maailma olla siis näin alkeellinen. Että niin kuin tämmöiset voisi sanoa, että joskus ihmisen käyttäytyminen on paljon pahempaa, mitä eläin on. Että siellä on niin kuin sitä semmoista julmuutta ja kaikkea siis, mitä viittisi edes ajatella. Mutta se että sä teet ne omat harjoituksesi ja sitä kautta sä voit paremmin, sulla on semmoinen sisäinen tyyneys, olisi läsnä. Ja että et sä ainakaan niin kuin lisäisi sillä omalla olemuksellasi sitä ikävää sinne ympärillesi. Tällä mä koen. Ananta Sevahan on perustettu muistaakseni 1997 ja on käynyt, että mä oon oppinut näitä joogajuttuja niin Saksassa joskus 1 kuukauden joogaopettajakoulutusta Suomen joogaopistolla. Sitä ennen mäkin olen mennyt niin kuin transkendentaalista meditaatiovuoden Suomessa, USAssa ja vähän eri puolilla, niin että siitä on tullut niin kuin semmoinen oma polku. Ja mä korostan siinä niin kuin just Sri Anandamurtin niin kuin niitä henkisiä opetuksia. Että se on siis aivan uskomatonta. Moni ajattelee, että mitä me tehdään täällä maailmassa, mistä mä oon tullut, mihin mä oon menossa. Olit sitten minkä elämän niin kuin tommosen asenteen muokkaama, niin kaikillahan se on kuitenkin sama. Eli pohditaan, että miten tämä maailmankaikkeus on syntynyt. No, tiedehän jo tietää aika paljon, mutta myös sieltä niin kuin henkisestä aspektista. Nehän menee aika lähelle jo tiedeihmisten niin kuin ajatukset siitä maailmankaikkeuden synnystä. Ja Anandamurti on se hienosti selittänyt tämän. Puhutaan niin sanotusta Brahma-chakrasta, kuinka niin kuin sieltä suuresta tietoisuudesta eri elementtien kautta niin tiivistyy ja sieltä sitten niin kuin lähtee uudelleen pienistä eliöistä sitten tänne ihmiseen. Ja jos me ajatellaan niin että okei, että tämä mun tietoisuuteni voisi joskus sulautua siihen äärettömään tietoisuuteen, mistä kaikki on lähtenyt. Ja siitä tulee myös semmoinen, vaikka tämä on nyt filosofiaa, mutta kuitenkin siitä tulee niin semmoinen ymmärrys, että me ollaan niin kuin osa tästä koko systeemistä. Ja me ollaan menossa sinne, mistä me on tultu, ja kaikki elävät olennot. Ja että me ihmisinä voitaisiin pitää huolta kaikesta elävästä. Musta se on niin kuin semmoinen tärkeä tehtävä. Jokainen omalla tavallaan, omine lahjoineen, mitä tänne on sitten saanut tuoda tullessaan. No tässä sä ehkä vähän sivuutkin tätä kysymystä, joka mulle heräsi tuossa, kun sä puhuit, että tuoda jotenkin niitä oppeja sieltä joogamatolta ja meditaatiosta sitten maailmaan ilmenemään, niin haluatko sä laajentaa vielä, mitkä sulle ehkä henkilökohtaisesti on niitä tärkeimpiä harjoituksen aikaisia oppeja, joita on pystynyt sitten soveltamaan
Joo. arkiseen elämään? Joo. No mun arkenihan alkaa joogalla. No tietenkin yrttiteet ensiksi. Täällä yrtti-ihmisiä yrttiteet ensiksi ja arkenakin teen semmoisen 45 minuuttia. Älä nyt naura, mutta mä joskus teen ne ihan kun mä katselen aamu-uutisia. Että tulisi edes niinku se fyysinen harjoitus. Kaikki, kun mä oon myös akupunktiopuolen koulutuksen käynyt, perinteisen kiinalaisen lääketieteen näkemyksen niinku ihmisestä, niin mä availen noita akukanavia niin kuin joogalla. Ja se on mun tavoitteeni, että mä olisin sinä päivänä virkeä. Musta olisi vähän kiva olla niin kuin iloinenkin, hyvä fiilinki mun kehossa ja tietty sitten sen jälkeen sitä meditaatiota. Mä oon ihan meditoi varmaan niin kuin ensteksin, mutta sitten kun mä jotenkin koen, että kun mä oon saanut systeemit kehossani auki, niin mulla on niin kuin todella rauhallinen ja hyvä olo. Pieni rentoutuminen siihen, jossa mä kuvittelen niin kuin, kuinka energia virtaa täältä mun akukanavia pitkin ja niin edelleen. Ja aikaa myötähän sen siis kokee. Sä voit ruveta tunteen sen sormissasi ja kämmenissäsi, kuinka energiat. Eli joogatermein prana ja kiinalaisittain sitten ki-energia. Ja on se, kun sä mäkin on sellainen aamuvirkku, vähän turhan aamuvirkku, täytyy sanoa, että olisi kiva niin kuin vähän joskus nukkuakin, niin siellä vaan silmät aukeaa. No mitäs siinä sitten muuta voit tehdä, kun lähtee tekemään harjoituksia. Niistä tulee hyvä mieli ja sit sä oot virkeä 8 vähän hommia, että mäkin teen aika paljon vielä kaikkea Rantsilassa. Ja kehittelee juttuja, mutta olisiko se päivä niin kuin jollain tavalla semmoinen tasainen, sulla on niin kuin tehoa, no aika hyvin vielä aivot toimii, kyllä silläkin on tosi suuri merkitys. Et kun mä ajattelen joogaa ja sitten taas kiinalaista lääketiedettä niin kuin veden elementtiä, johon liittyy munuaiset ja sitten vitsarakko, niin hiljaisuus, kun me löydetään oikein syvä hiljaisuus. Monelle se on metsä tai ulkona kuunnellaan laineiden liplatuksia. Tai sä muuten saat itsesi niinku semmoiseen hiljaisuuden tilaan, tietenkin tiettyjen menetelmien, metodeen kautta, mikä kuuluu meditaatioon. Niin se ruokkii munuaisia. Ja munuaiset auttaa sitten taas sitä, tämä veden elementti, että sulla on rauha, sun ei tarvitse stressata, sun ei tarvitse saada sydämen palpitaatio siitä, mitä kaikkea ympärillä tapahtuu. Ehkä ei nyt ihan voi sanoa, että sä oot viilipytty, että sä et niin kuin mihinkään reagoi, mutta se, että sulla menee niin kuin se päivä jouheesti, eikä tarvitse hötkyillä. Jos jotain jauhopussit kaatuu lattialle, niin mitä siinä? Sitten otetaan ne siitä pois. Ei tarvitse ihan hirveästi kiroillakaan. Ja tämä niin kuin mielen tyyneys ja tyytyväisyys pienistäkin asioista, niin sehän on aika ihana niin kuin semmoinen lähtökohta kiitollisuudelle. Ja kun mä oon itse kokenut itsessäni, mä oon alkanut nämä meditaatiot 92 vuonna, niin kyllähän se mielellään jakaa toisillekin sitten sen kokemuksensa. Ja sitä kautta mäkin olen sitten lähtenyt 97 vuonna tällaiseen koulutukseen, jossa mä voisin muillekin opettaa. Ja täytyy sanoa, että se on varmaan yksi suurimmista lahjoista elämässä. Että kun sä niin kuin, tietenkin sä meditoit itseksesi, mutta jos sä saat niin kuin toiselle neuvottua jotain, jossa hän niin kuin kokee sen hiljaisuuden, sen äärettömän rauhan, niin on se jotain, niin kuin, josta saa olla todella kiitollinen.
Ja mä toivoisin tätä kaikille. Mutta ollaanhan me erilaisia. Eri ihmisillä on erilaisia polkuja. Ja tämä on niin kuin mun polkuni. Ja mä oon siitä tosi kiitollinen. Että kaikille vaan, jotka tätäkin nyt kuuntelette, niin, ja jos kiinnostaa, niin nyt vaan yhteyttä. Se on jokaisen ihmisen niin kuin oikeus. Ja siitä ei oteta mitään maksua. Se on niin kuin sitä, voisi sanoa sitä palvelua, että jokainen kokisi sitä henkistä kasvua, sitä sisäistä onnellisuuden tunnetta. Ja mun mielestä maailma sitä kautta korjaantuu, kun me jokainen vähän korjaannutaan. Eikö niin? No kyllä, mä oon ihan samaa mieltä, että sieltähän se lähtee, että sisäistä omaa itseämme tarkkailemalla ja fiksailemalla, niin me huomataan, että se rupeaa leviämään ympäristöönkin ne muutokset, mitä me itsessämme koetaan. Kyllä. Ja tästä Ananda Murtin opetuksista niin kuin tähän meditaatioon, niin siellähän on eri oppitunteja, että sä niin kuin kasvat siinä. Ja tietenkin, että sä niin kuin, ikään kuin rakkaudella lähdet siihen, että se ei ole niin kuin työtä, vaan että että ihanaa, että mä oon saanut tämmöisen lahjan, että mä voin niin kuin tässä istahtaa ja tehdä nämä harjoitukset. Eli siellä on niin kuin tämmöiset esimeditaatiovaihe, sitten ensimmäinen oppitunti, että saa niin kuin sen perusmetodin. Ja mikä on mielenkiintoista, niin siinä on tosiaan, käytetään äänettä ja sitten käytetään chakraa, eli energiakeskusta. Ja kun joka ihmisellä on vähän erilaiset jutut, kun me ollaan geneettisesti erilaisia, meillä on taustana, kuka tietää mitä kaikkea, niin että me saadaan niin kuin sellainen henkilökohtainen juttu. Ja silloin se pitäisi toimia, mutta se vaatii sisukkuutta vähän semmoista eräänlaista antautumista, että niin kuin tutkii, kuinka tämä homma menee, tutustuu kirjallisuuteen, joka on siis valtavan upea maailma. Niin kuin ajatellaan koko tämä ihmisen niin kuin olemus. Kaikki tajuaa, että me ei ihan olla tämä pelkkä fyysinen keho ja nämä solut ja kaikki siellä sisällä. Ja me ei olla pelkästään niin kuin ajatuksemme, jotka vyöryy. Sehän on hirveä määrä, mitä tuo menee, kun yölläkin herää ja sitten on kaikki päivän että voi kauhean. Pyörii. No yrtit voi tulla apuun, mutta myös sitten se hiljainen metodi, jolla sä niin kuin saat sitä rauhoitettua sitä valtavaa ajatusten vyöryä. Mutta hoksaa, että en mä nyt mikään ajatukseni juttu ole. Mutta että kuinka merkityksellisiä on ajatukset, että yrittää niin kuin viedä ne tosi positiiviseen suuntaan. Ja sitten on tietenkin, mikä on musta jännää, niin kuin Ananda Murti on antanut tämmöisen toisen oppitunnin. Se on uusi tässä niin kuin vanhassa Sahaj-joogassa ja sitten ikivanhassa Tantra-joogassa. Ei sekoiteta nyt sitten tämmöiseen niin kuin seksijoogaa, jos sillä ei voi sanoa, vaan ikivanha Tantra-jooga, joka sieltä 7000 vuotta sitten on näitä opetuksia jo tullut. Ja tämmöisen toisen oppitunnin kautta ihminen niin kuin oppii sen, ettei tarvitse asioihin reagoida. Jos joku vaikka tuo kaupan kassalla, niin vähän etuilee ja kyynärpäät menee noin, tai on muuten ihan nyrpsynä. Ja jotenkin tuntuu, että niin sulle tulee niin kuin se metodi. Ja siinä sen sijaan, että sä reagoisit siihen hössötykseen tai jopa niihin nuoliin, mitä sieltä saattaa tulla näin symbolisesti, niin sen avulla tuleekin siunaus. Tämä nyt kuulostaa kauhean pyhältä, mutta sitä se vähän on. Eli sen sijaan, että sä reagoit
niin sä voit niin kuin ajatella hyvällä sitä ihmistä, joka esimerkiksi jotenkin huonosti sua kohtelee. Koska sehän ei auta kumpaakaan se, että sä rupeat siinä huutaa ja nyrkkiä ja piippaan auton noin kuin mitä kaikkea on, näyttää sormea ja kaikkea. Että semmoinen positiivisuus tulee siitä. Se on tämmöinen kuin Madhu Vidya, hunajainen tieto, että kaikki tässä maailmankaikkeudessa on kaunista ja pyhää. Ja kun sä saat semmoisen fiilingin itsellesi, niin se on kyllä suuri ihana asia. Eihän me niin kuin kukaan tässä pyhimyksiä todellakaan olla. Me ollaan tavallisia ihmisiä, mutta että meistä voisi niin kuin heijastua hyvää, eikä sit sitä semmoista raivoa ja vihaa ja muuta. Niinpä, sitä tuntuu. Se on kaunis juttu. Ja sitten siellä on muita oppitunteja, joilla ikään kuin viritetään nämä eri elementit meidän kehossamme. Näissä tsakroissa 5 elementtiä. Siellä on kiinteä elementti. On kaunis harjoitus, jossa äänteiden visualisaation, siis värin, muodon ja sitten vielä niin kuin sen, että mitä tähän elementtiin kuuluu, maahan, veteen, tuleen, valoon, ilmaan, tämmöiseen eteeriseen tilan elementtiin. Ja kun ne hoksaa, niin sähän luot päivästäsi niin kuin todella semmoisen, että sun kehos on harmoniassa sun ympäristössä kanssa, koska sussa on kaikki ne elementit, nämä elementit. Nehän on siis samoja, mitä ayurvedisessa lääketieteessä, ikivanhassa intialaisessa lääketieteessä katsotaan, johon jopa kuuluu meditaatio ja asanat. Tietty ruokavalio, jolla sitä kehoa vähän hienosyystetään ja sitä kautta se mielikin niin kuin sitten voi paremmin. Näihin metodeihin kuuluu myös sitten pranajama, eli tämmöinen vuorosieraihengitys. Mikä on Anandamurtilla on tosi ihanaa on se, että siinä on niin kuin, hän on luonut siihen semmoisen hyvin hienosyisen vuorosieraihengityksen, joka on eri vuorokauden aikoina eri tsakroissa. Ja siinähän otetaan vastaan praanaa, eli elämänvoimaa, jonka voisi ajatella, että se praana kehittyy kaikissa niissä taivaan kappaleissa, missä elämä on mahdollistunut. Ja meidän maapallon keskuksessa, kun maapallo pyörii, niin sieltä tulee sitä elämänvoimaa, praanaa. Ja tietenkin ne tulee ilmaan, jota me hengitämme. Ne tulee siihen ruokaan, mitä me syömme. Että sekin on niin kuin hienoa, että sä voit täällä Suomessakin niin kuin syödä tosi hyvää luomuruokaa ja saat siitä itsellesi praanaa. Keräät ja itse ja viljelet vaikka itse, niin mikä sen parempaa ravintoa on. No toivoisi, että moni voisi tehdä sitä. Eli tämmöinen niin kuin hienosyinen advanced pranayama. Sitten on vielä yksi oppitunti. Mä en nyt tiedä kiinnostaako nämä, mutta mun tuli vaan mieleeni, että on polku, jossa voi niin kuin jatkaa eteenpäin. 5. oppitunti on tällainen, jolla putsataan päätsakrat. Ja nehän on siis, nehän on vähän niin kuin värähtelijöitä kiinalaisittain. Tosi tärkeitä akupisteitä. Ja niillä on yhteys meidän hormonaaliseen toimintaamme. Ja se hormonaalinen toiminta tietenkin sisäeritysrauhasiin. Ja kun me niitä hoivamme, niin me taas voidaan paremmin, myös fyysisesti ja myös psyykkisesti. Tosi kaunis, jännä metodi. Ihan siis kans uskomaton, mutta vaatii keskittymistä. Ja siihen hän oppii.
Sitten on 6. oppitunti. Nämä niin kuin Patanjalin niin kuin jooga, niin siinä on viimeisenä on tämä dhyana, eli tämmöinen sulautumisharjoitus. Ja silloin kun mäkin opetan meditaatioa, niin mähän menen siihen dhyanaan ensiksi, jotta että niin kuin mun kauttani voisi tulla semmoinen opetus sille, joka nyt sitten haluaa meditaatio oppia. Että mä en ole niin kuin siinä nyt sotkemassa juttuja, vaan se on niin kuin se henkinen opettaja, joka niin kuin mun kautta auttaa sitä, että siitä tulisi semmoinen hyvä kokemus. Ja minähän siinä kaikkein eniten saan. Että kun tässä mäkin olen kohta 72, siis 52 syntynyt, niin mä luulen, että tämän tyyppiset asiat, kun me vanhennutaan ja ikään kuin ollaan eläkkeellä, vaikka mä nyt vielä olen eläkkeellä, mutta kuitenkin siis, että sitten on niin kuin se aika käyttää näitä juttuja enemmän toisten ihmisten iloksi. Että vaikea on ihmisen, joilla on ruuhkavuodet, ihan pieniä lapsia tupa täynnä. Toivottavasti niitä olisi enemmän tässä tulossa. Niin sitten käytetään se aika semmoiseen niin kuin henkiseen kasvuun, eikä välttämättä siihen, että sä nyt sitten rupeat kahmiin itsellesi kaikkea, mitä sä et ole ehtinyt elämässäsi tekemään. Että nähdään koko maapallo tai jotakin semmoista, vaan enemmänkin, että se tulee niin kuin se onnellisuus sitä kautta, kun sä voisit palvella muita ja koko luomakuntaa. Että se, mistä mä tykkään kauheasti tästä niin kuin Sri Anandamurtin opetuksista, on just tämä, puhutaan uushumanismista. Että kun ajatellaan humanismi, se on niin kuin, että sulla on myötätunto ihmisiä, ihmiskuntaa kohtaan. Mutta että sulla on niin kuin myötätunto ja sä kehität rakkautta niin kuin kaikkea elävää kohtaan. Pikkusia ötököitä. Otat vaikka suurennuslasin, niin kuin mä näytän lapsenlapsille, niin suurennuslasilla, että katso kuule tuota krookuksen kukkaa. Taikka lehteä, joka on tippunut tonne maahan. Ja kun sitä katsoo oikein suurennuslasilla, niin avautuu ihan uskomaton maailma, geometrinen maailma. Ja mitkä värit ja mitkä tuoksut ja sitten toisaalta kaikki pieneliöt, jotka on niin tärkeitä meidän maalle, kun mekin ollaan luomuviljelijöitä ja täällä Frantsilassa oltu 77 vuodesta ja tietenkin mummuni ja taatani yhtä lailla on ollut luomuviljelijöitä, niin sehän on niin kuin hieno, kun sä ajattelet, että yhdessä teelusikallisessa oikein elävää maata, niin on enemmän tämmöisiä hyviä maamikrobeja kuin koko maapallolla ihmisiä. Siinä on mittasuhde, joka on vaikea käsittää. Niin, että me hoidetaan niin kuin ihan sieltä sitä maatakin. Ja kun maa on terve, siellä on paljon näitä hyödyllisiä mikrobeja, paljon näitä matoja ja kaikkea semmoista pientä hajottavaa organismia, niin ne kasvitkin voi hyvin. Ja kun kasvit taas voi hyvin, ne hengittää sitä happea meille, me saadaan siitä vastaanottaa, kun me taas hengitetään hiilidioksidia, niin tämmöistä vastavuoroisuutta tämän koko luonnon kanssa. Ja tietenkin onhan se rikkaus, tämä meidän maapallo, jotain ihan uskomatonta, mitä koko ajan löydetään uusia lajeja. Ja tietenkin se, että me voitaisiin sitten säilyttää tämä maapallo elävänä ja ilma puhtaana ja kaikkea, että hoksaisi niin kuin sen, että minkä lahjan sä oot saanut, kun sä tänne maapallolle oot syntynyt. Että me oltaisiin vähän niin kuin maapallon suojelusenkeleitä itse. Niin mä ajattelen sillä lailla.
usein. Ja kun teen joogankin, kun mullahan on paljon kursseja, viikonloppukursseja erilaisista yrttiteemoista, terveyden luonnollisesta hoivaamisesta ja niin edelleen, niin on se aika ihana niin kuin vielä sitten niille, ketkä jaksaa ja viittii, niin tulla vaikka aamujoogaan tonne ulos meidän ihanaa puutarhaan ja siellä tehdä semmoisia harjoituksia, että rupeat niin kuin hoksaan, että ei olekaan helppoa olla maapallon suojelusenkeli, kun tehdään semmoisia tsikun liikkeitä, jossa joutuu vähän jalat koville ja kädet noin. Ja, tulee niin kuin käytännön kautta hoksattua asioita. Ja tästä mulle tuleekin mieleen sitten, että on upeaa, että on tämmöinen polku niin sanotusti asetettu eteen, jossa on selkeät askeleet, mitä kävellä ja mitä tehdä ja muuta, mutta polut saattaa joskus olla kivikkoisia myös, että vaikka reitti olisi niin sanotusti selvä, niin onko sulla sun matkalla, millaisia haasteita sä oot kohdannut ja millä tapaa sä oot ylittänyt niitä? Mä oon onnekas sen takia, että mulla on rakas mies, joka myös tekee meditaatioa, joogaa ja saadaan niin kuin jakaa tämä yrttien viljely ja kaikki tämä luonnonmukainen terveydenhoito. Mehän rakastuttiin toisiimme shiatsu-koulutuksessa. Okei. Ja sitähän me tehdään vielä toisillemmekin. Aika lyhyitä pikkusessioita, mutta melkein joka päivä vähän niskahartiaseutua, ehkä jalkoja. Ja se, että sulla on niinku tukea siinä. Ja jos ei sulla ole sitten se oma kumppani tai joku ystävä tai läheinen, joka olisi ihan lähellä, niin kyllä se antaa haasteita. Ja sen takiahan meillä on ryhmämeditaatioita, joiden kautta sä niin kuin saat vähän innostusta. Ehkä pikkusen opit jotain asioita, jotka taas innostaa sua. Sitten on näitä retriiteitä, erilaisia retriiteitä. Se on aina niin kuin uusi harppaus eteenpäin. Ja mäkin vaikka, jos mä oon joskus vähän väsynyt, että mitä mä meenkö nyt, mutta kyllä mä meen aina. Joo. Ihan sen takia, että se on niin kuin eteenpäin aina. Kun mun yksi hyvä joogi ystäväni sanoi, että meditaatio, vaikka et sä aina siinä pääsisikään semmoisiin ihanaan rauhantilaan, niin se on aina vähän niin kuin, että pistäisi euron tonne rahalippaaseen ja sillain niin kuin kartutetaan sitä. Ja sitten toisaalta, kun on nämä joogaopettajakoulutukset Ananda-seevassa, niin porukkahan siinä kanssa löytää toinen toisiansa ja WhatsApp-ryhmät ja tämmöiset, joilla voidaan tukea. Ja me sitten taas atsaarioina eli meditaatio-opettajina tietenkin ollaan aina käytettävissä. Mutta kyllä faktahan on näin. Siis mulla ei ole ollut kauheasti vaikeuksia näiden kanssa. Mutta tiedän, että monella on. Homma jää kesken. Ei ole aikaa. Se on suurimmalla osalla tämmöinen, että ei ole aikaa. On niin paljon kaikkea sitä ja tätä. Se vaan niin kuin otetaan lahjana. Edes 10 minuuttia tekisit meditaatio keskittyneesti, rentona, keskittyneesti, käyttäen sitä metodia. Niin se voi tehdä ihan ihmeitä. Mutta jos ne jättää kesken, niin sehän on vähän sama kuin sä et opiskelisi tai sä oot opiskellut vaikka jotain kieltä, sit sä et käytä sitä ollenkaan. Okei, siinä se sitten on. Sitten se hiipuu ja jää. Ja se on tosi vahinko. Se on mulle niin kuin ehkä kaikkein semmoinen niin kuin surullisin juttu, kun eihän mulla ole sitten taas aikaa niin kuin jokaiseen, ketä mä oon opettanut, niin ottaa henkilökohtaisesti yhteyttä, jos ei he ota. Ja kun ei kuulu vuosikausiin, niin tekisi mieli kirjoittaa, miten sä voit. Teekö sä yhtään meditaatioa? Siellä voi joku olla, joka tekee ihan itseksensä.
mutta kyllähän sitä semmoista vahvuutta ja intoa ja inspiraatioa saisi, kun olisi muiden kanssa yhteydessä. Eli se yhteisön niin kuin tuki ja Kyllä. opettajan ja mahdollisten läheisten ja oman niin kuin joogaryhmän, että se on ensiarvoisen tärkeää ja siinähän se harjoitus varmasti voimistuu. Mulla on se 2 asiaa vielä mielessä, toinen ehkä tämmöinen vähän hassutteluomainen, mutta ehkä sekin jotain valaisee, että jos sä voisit nyt keksiä ihan minkä vaan asian ja se maagisesti manifestoituisi, niin mikä tämmöinen keksintö syntyy? Ai keksintö, Joo. ettei toive. Joo, keksintö. Eikö niin, se, kun mä olisin sanonut tietenkin maailman rauha tässä ja rakkaus. Mutta keksintö voisi olla semmoinen, että mitä, kun sä vaikka jotain akupistettä painaisit, niin, niin kuin niitä on, tärkeitä akupisteitä, tai joku joogaliike, ja kun sä sitä käytät, niin sun ympäristössä sinä olisitte tosi onnellisia. Se olisi mun keksintö. Tai sitten joku yrttijuttu, niin kuin mäkin olen kehittänyt siis satoja erilaisia tuotteita. Se on ollut myös tosi mielenkiintoista. Ja sitä kauttahan tulee niin kuin myös semmoinen hyvä fiilinki, että ihmiset saa niistä tukea. Että ne on keksintöjä nekin, mutta ehkä vielä niin kuin enemmän tätä onnellisuustason kohottamista. Että kun sanotaan, että Suomen kansa on onnellisin kansa, niin joskus tuntuu, että onko se ihan oikein. Niin. Että fyysisellä tasolla ehkä on oikein noin ja siellä on ne hyvät ydinperheet. Ei tietenkään kaikilla ole. Mutta jos saisi tehtyä jokaisen niin kuin löytää sen oman sisäisen rauhansa, niin se olisi kyllä aika hieno keksintö. Ja siihen meillä on kyllä eväät, mutta ei jokainen ole niin kuin hoksaa, että, eikä ehkä ole valmiskaan niihin. Että ei me voida pakottaa ketään omalle polullemme. Niin. Todellakaan. Ei tietenkään. No tästä tämän kertaiseen viimeiseen kysymykseen. Nämä, jotka on harkitsemassa joogapolulle lähtemistä tai ovat siellä ottamassa ensimmäisiä askeleita, niin millaisen neuvon tai viestin sä haluaisit heille välittää? Joo, saada se kokemus. Ehkä ei niinkään kirjojen kautta, vaan löytää joku joogaryhmä. Kansalaisopistot on, niitä on joogastudioita pilvin pimeä jo. Ja sitten fiilistellä, että onko tämä niinku semmoinen jooga, josta mä nyt tykkään. Ja etsiä sen verran, että löytyy se ryhmä, josta tykkää. Ja tietenkin mä nyt kauheasti innostaisin meitäkin joogaopettajia, jotka olemme valmistuneet siis Ananda Sevan joogaopettajakoulutuksesta, joka on tuommoinen 1,5 vuoden koulutus, niin niitä löytyy Suomesta. Ja varmaan sillä nimikkeelläkin kuin anandaseva.fi, niin sä löydät sieltä. Ja osa tekee, niin kuin mäkin teen kansalaisopistossa ja vedän joogaa siellä, mutta sitten useilla on vähän omia studioitakin jo. Ja sitten kun saa sieltä sitä ideaa, että mikä niin kuin tuntuu, että on jumia, mä puhun siis asanoista, että sä opit tunteen niin kuin ittees, mitä sä tarvit. Ja sitä kautta sä sitten rupeisit tekemään niitä nyt vaikka, jos ei muuta, niin vaikka varttitunnin päivässä. Ja löydät sen ajan vaikka, kun sulla on uunissa joku ruoka kypsyy, niin sillä aikaa sä teet sen ja omat asanas.
taikka kesällä teet niitä pystyjoogaa ulkona ja nautit siellä lintujen laulusta samaan aikaan. Ja lapses voi siinä sitten tehdä mitä tekee. Ja mä muistan itsestäni jopa siis sillä lailla, että sitä pystyy asanoitakin tekemään. Ei niistä tarvitse hävetä. Sä voit vaikka melkein tuo kauppajonossa tehdä jonkin tyyppistä pientä juttua, joka auttaisi sua. Ja tehdä siitä säännöllistä. Ja kyllä mekin siis opetetaan ihan henkilökohtaisesti asanoita. Siis sillä lailla, että toinen kertoo, että mulla on nämä ja nämä jutut nyt. No sitten me tsekataan vähän sen täältä omasta tietovarastostamme plus sitten vähän muista, mitä me on opittu. Että mitä asanoita hänelle vaikka olisi 3-5, joita tulisi tehtyä sitten sen varttitunnin edessä. Ja mä muistan, kun mä oon aloittanut, niin voi, äitini, mä olin siis 16 vuotta, kun äitini meni Tampereelle, täältä Hämeenkyröstä Tampereelle, Mielikki Ivalon joogatunneille. Ja eli äiti niin sanoi, että tus tehdään vähän yhdessä. Voi että, kun se oli tylsää se. Mutta nyt mä varmaan vedän ihan yhtä lailla siis semmoista hyvin niin kuin paneutuvaa mieli siellä, mitä sä teet. Rauhallista hattajoogaa, mutta syvällistä ja toimivaa. Eli löydetään niin kuin se joogatyyppi, kun nythän on niin erilaisia. Niin on. Ja siitä sitten niin kuin hoksata, mikä sopii itselle. Ja sehän voi muuntua sitten ajan myötä, kun sä vanhennet ja kasvat ja sillä lailla. Mutta kyllä se lähtee tämmöisestä kokemuksesta. Eli rohkeasti kohti joogatuntia ja kyllä, ryhmää ja kokeilemaan ja kyllä, sitä kautta sitten. Ja onhan niitä hyviä kirjojakin ja hauskojakin kirjoja, että sitäkin kautta voi pikkusen saada ideaa, mutta tuommoisen ryhmän tai yksilöllisenkin opetuksen kautta niin varmaan menisi enempi perille. Näin mä toivon, että kaikki joogaamaan, vaikka edes vähäsen ja pikkuinen meditaatiohetki, jota sitten kasvatellaan. Ja mennään vaikka kirkkoon meditoitteen. Nehän on hyvin rauhallisia paikkoja. Jep. Ulkona joku ihana paikka. Että löydetään niin kuin se oma paikka. Ja kotona sitten, jos on mahdollisuus, niin aina sama paikka. Että se voisi sanoa näin, että siihen tulee niin kuin semmoinen oma hiljentymispaikka, niin sekin kyllä helpottaa. Mä todella innostan kaikkia joogailemaan. Kiitos Sarvani tästä tuokiosta yhdessä. Ja katson tuossa mun edessä on tällaisia ihania Frantzilan, miksikä näitä voisi sanoa, onnenkortteja, niin mä ajattelin, että voitaisiin päättää tämä podcasti siihen. Mä valitsen summan mutikassa yhden ja luen täältä kaikille. Tiedostan tunteeni ja vastaan niistä. Käytän niin sydäntäni kuin järkeänikin tunteitteni ymmärtämiseen ja tasapainon löytämiseen. Joo, toi on aika haastava monelle. Kyllä. Ja tunteitten juttu. Mä otan kans yhden. Joo, ihmeessä. Tääkin on aika haaste. Hyväksyn itseni ja muut sellaisina kuin olemme. Annan itselleni ja muille anteeksi. Nämä oli aika haastavat. Mä katson, että olisiko joku vielä. Olen vireä, voimani elpyvät, uudistun, olen innostunut ja selkeä päivän askareissa. Tämähän on aika hyvä motto, kun ajatellaan, joogassahan sanotaan näin, että olet sitä, mitä ajattelet. Että olen vireä, voimani elpyy, olen kiitollinen, olen onnellinen, olen terve. Siinä on hyvät lähtökohdat jokaiseen päivään. Kyllä. Kiitos. Namaskar. Namaskar ja nautitaan elämästä. Näin me tehdään. Hyvä.
Kiitos. Kiitos.